Ihmiset jäävät yksin jo raskausaikana, kun neuvolakäyntejä on vähennetty ja synnytysvalmennuksetkin toteutetaan pääasiassa etänä. Lisäksi neuvolassa saattaa olla vastassa joka kerta eri ammattilainen, eli luottamussuhdetta ei ehdi syntyä. Myös synnytyksen jälkeen äidit jäävät monesti vaille tukea ja ymmärrystä, jota harvalla on voimavaroja lähteä itse vaatimaan. Ratkaisuna tähän kehitimme Minno-projektin tuloksena konseptin doula-palvelusta Hello There-sovellukselle. Palvelukonseptin tarkoituksena on tuoda esille doulien tarjoamia synnytyshyötyjä läpinäkyvästi ja saavutettavasti, jotta yhä useammalla naisella olisi mahdollisuus hyödyntää tätä tärkeää tukimuotoa. Odottavat äidit ja vanhemmat saavat mahdollisuuden tutustua koulutettuihin douliin ja löytää itselleen sopivan tukihenkilön, jonka kanssa valmistautua synnytykseen tai sen jälkeiseen aikaan. Odottava äiti löytää palvelun kautta itselleen sopivan doulan, joka vastaa hänen omia tarpeitaan. Palvelun selkeät hakuehdot ja mahdollisuus asiantuntijoiden tukeen doulan valinnassa tukevat prosessia. Doula vie huolenaiheesi ja tarjoaa asiantuntevaa tukea alusta loppuun tälle äitiyden matkalle. Sopivan doulan löydyttyä asiakas voi vielä tutustua doulaan muun muassa videopuhelussa ennen sopimuksen tekoa. Doula on koko matkan aikana auttamassa sinua luomaan synnytyssuunnitelmaa, joka heijastaa toiveitasi ja tarpeitasi. Doula huolehtii sinun toiveittesi toteutumisen ja luo sinulle tilan, jossa tunnet olosi turvalliseksi ja kuulluksi. Doulan tuki ei lopu synnytykseen. Halutessasi doula on sinun tukenasi äitiyden ensiaskelilla. Doula antaa tukea ja turvaa äitiyteen.